Latuetikettejä ladulle. Ehkä tärkein nyrkkisääntö muistaa sinne ladulle on huomioida toinen siellä. Ja sääntö numero 1. Ladulla ei saa kävellä. Sääntö numero 2. Perinteisen tyyliuralla ei hiihdetä vapaata tyyliä, eli pidetään latu ehjänä. Sääntö numero 3. Latua huuto ei kuulu kuntoladuille, vaan lähinnä kilpaladuille. Latua! Nopeampi hiihtäjä ohittaa aina hitaamman hiihtäjän kohteliaasti ihan hiihtämällä. Sääntö numero 4. Muista aina huomioida, että sieltä saattaa joku tulla, eli katse takaviistoon, että latu on vapaa ja sen jälkeen voit lähteä hiihtämään. Ja sääntö numero 5. Koirat ei kuulu ladulle, eli pidetään huolta siitä, että siellä vaan hiihdetään. Ja sääntö numero 6. Latu on auki kaikille, niin vasta-alkajille kuin kilpahiihtäjille, lapsille ja aikuisille. Sääntö numero 7, eli jos kokee sellaista epävarmuutta, niin kyllä se hitaampikin hiihtäjä voi siellä ladulla toista huomioida. Eli pikkusen pelisilmää liikenteeseen. Jos joutuu paljon jarruttelemaan alamäessä ja takaa on tulossa nopeampia hiihtäjiä, niin voi päästä ne nopeammat ensin eteen ja sitten saa itsekin laskea rauhassa ja turvallisesti.